Jotta uudistettu sivustomme saa mahdollisimman positiivisen ja miellyttävän startin, päätin aloittaa tämän ääniblogini mielensä pahoittajan päiväkirjan hengessä ja kertoa siitä, mikä minua nyrkkeilymaailmassa tällä hetkellä eniten nyppii. Nyt en puhu ääliömäisistä liitoista titteleineen, en toteutumatta jäävistä huippumatseista, painoluokkapelleilystä, vähentyneestä TV-näkevyydestä, enkä edes raskaan sarjan glamourin puutteesta. Sen sijaan nostan esille yhden vaietun syyn tämän kaiken takana. Tämä on syy siihen, miksi ottelujärjestäjät ja liittopresidentit joutuvat keksimään toinen toistaan typerämpiä tapoja kamppailujen kauppaamiseen. Puhun nyt nyrkkeilyfaneista, sellaisista kuin esimerkiksi minä. On totta, että monet nyrkkeilyn negatiiviset ilmiöt, josta jotkut voisivat käyttää termiä alennustila, johtuvat urheilun kentän ja laajemminkin yhteiskunnan muutoksista. Myöskään ahneuden kaikkivoipaisuutta ja vaikutusvaltaa ei ole syytä epäillä. Näiden lisäksi on kuitenkin muuttunut myös nyrkkeilyyleisön maku ja odotukset. Asiat, jotka aiemmin toivat nyrkkeilylle sen arvostuksen ja erityisyyden leiman, nähdään nyt toisin ja siksi vastakkainasettelua ja niin sanottua glamouria on etsittävä timanttivöistä ja puntarilla tappelemisista. Yksi selvästi muuttunut asia on pitkien otteluiden arvostus. Urheilulta odotetaan entistä enemmän nopeatempoisuutta ja videopelimäistä tyyliä, jossa ratkaisut tapahtuvat nopeasti ja kuolleet hetket on karsittu minimiin. Harva vähemmän nyrkkeilyä seurannut katsoja jaksaa paneutua 12-eräiseen kamppailuun, jossa taitojen lisäksi mitellään taktiikasta ja jaksamisesta. Highlight-tyrmäysvideot, prizefighter-turnaukset ja muu pikaruoka ovat päivän trendi. Esimerkiksi Klitschkon veljesten loppuerien tyrmäyksiin tähtäävä taktiikka saa osakseen kuorsausta erityisesti amerikkalaisten nyrkkeilyfanien taholta. Asia oli kovasti toisin, kun 70- ja 80-luvuilla Larry Holmes ja Muhammad Ali pehmittivät vastustajiaan 15 erää. Nyrkkeilyyn on kuitenkin aina kuulunut tämän draaman kaari. 1800-luvulla, kun lajin sääntöjä vasta suunniteltiin, mestarinyrkkeilijä John L. Sullivan sai osakseen halveksuntaa, koska hän ajoi rajoitettuja erämääriä eikä otellut ajan hengen mukaisia, miehekkäitä, useiden tuntien mittaisia paljasnyrkkiotteluita. Tähän vanhaan aikaan ei tietenkään ole suoranaisesti paluuta, mutta on hyvä muistaa, mistä ammattinyrkkeilyssä on alun perin oikeasti ollut kysymys. Tätä samaa jatkumoa tuntuu edustavan myös nyrkkeilytaidon arvostuksen väheneminen. Teknistä puolustusnyrkkeilyä ei katsota hyvällä, kun toiveissaan nähdä kunnon turpaanlyöntikisat. Eihän elokuvissa ja videopeleissäkään tarvitse turhia väistellä. Tähän teemaan vuorostaan linkittyy seuraava nykyilmiö, jossa huippunyrkkeilijöiltä odotetaan voittamattomuutta ja jopa haavoittumattomuutta. Kovia iskusotia käyvät, tyrmäävät ja tyrmättävät kamppailijat, he kelpaavat kyllä edelleen viihteeksi, mutta mestareiden esityksiä moititaan, jos nämä häviävät 2 erää 10 tai edes ottavat iskuja vastaan. Floyd Mayweatherin viimeisin kamppailu käynee tästä esimerkiksi. 2 hävittyä erää huippukovaa puolustavaa mestaria vastaan, ja kyseessä oli, lehtijuttujen mukaan, lähes elämän ja kuoleman otatus. Takavuosina esimerkiksi lajilegenda Ashi Mooren eräs maineteko oli nousta 4 kanveisilta tyrmäämään haastajansa Yvonne Durell. Mikä olisikaan suhtautuminen tällaiseen esitykseen nyt? Voisiko mestari saada kehuja ottelusta, jossa hän on käynyt 4 kertaa itse luvunotossa? Huolimatta esimerkiksi edellä mainittujen Klitschkon veljesten tai vaikkapa Roy Jonesin kaltaisten nyrkkeilijöiden poikkeuksellisesta, viimeiseen asti koskemattomuutta varjelevasta ottelutyylistä, päähän lyödyksi tulemisen ei luulisi edelleenkään olevan aivan tavatonta nyrkkeilyottelussa, eikä sitä ehkä pitäisi heikkouden merkkinä nähdä. Tämä haavoittumattomuuden ja voittamattomuuden ihannointi johtaa vuorostaan siihen, että nuorille lupauksille kasataan kovia ja täysin epärealistisia odotuksia, joiden täyttämättä jättäminen on jälleen hyvä syy pilkalle. Viime viikonloppuna kehässä käynyt, hädin tuskin 20 vuotta ylittänyt Canelo Alvarez lienee tästä osuva esimerkki. Eikä suomalaislupauksiakaan aina ihan pehmeillä sparrihanskoilla julkisessa keskustelussa käsitellä.
Miltä kuulostaisikaan 20 ottelua käynyt lupaus, joka ei ole voittanut huippuhaastajia, on ottanut urallaan 2 lukua, voittanut kerran kyseenalaisella pistetuomiolla ja selvinnyt vieläpä 2 tasaisesta ottelusta vain vastustajansa silmäkulmavammojen vuoksi. Rekordin taakse kätkeytyvän Cassius Clay-nimen kuullessaan vihlaisun voinee tuntea sisimmässään minun lisäkseni joku muukin. Kuten jo alussa mainitsin, luonnollisesti myös laji on muuttunut. Muiden lajien palkkiosummat ovat ohittaneet nyrkkeilyn ja vieneet mennessään sen paikan urheilun tuhkimotarinoiden kehtona. Myös otteluiden esteettiset arvot ovat muuttuneet, mutta se aihe ansaitsisi oman lähetyksensä, joten palaan siihen myöhemmin. Tästä huolimatta ainakin meidän nyrkkeilyn tosifanien on hyvä muistaa, mistä lajissa on todellisuudessa kysymys, ennen kuin alamme vaatia kehätyöläisiltä Hulkin tai Kapteeni Amerikan otteita. Päätän ensimmäisen ääniblogini tällä kertaa tähän. Kiitoksia kuulijoille seurasta, laittakaa palautetta ja aihetoivomuksia tulemaan, joko tästä palautekentän tai foorumin kautta.